minkälaisia merkkejä esimerkiksi Suomessa on tästä hybridisodasta? No, informaatiovaikuttaminen on vahvaa. Kyberhyökkäyksiä tapahtuu välillä. Meillä oli jääkiekkojoukku, joka pelasi KHL, se on tämmöistä soft power. Poweria. Meille pyritään saamaan ydinvoimala, venäläinen ydinvoimala, eli meitä yritetään pitää riippuvaisena venäläisestä energiasta. Meillä on korruptoituneita pääministereitä, jotka palvelee venäläisissä yrityksissä ja niin edelleen. Eli siis hyvin laajalla rintamalla tapahtuu niin se hybridivaikutus. Ex-pääministereitä, anteeksi, tarkoitan ex-pääministereitä, ei nykyistä pääministeriä. Ja eli hyvin laajalla rintamalla, niin sillä tavalla, että me ei voida selvästi sanoa, että meitä vastaan kohdistetaan aseellista tai muuta hyökkäystä, mutta se tapahtuu koko ajan. Mm. Ja sä oot sanonut, että Suomessa on myös media, joka tietoisesti tai tietämättään pelaa Venäjän pussiin, niin mitä tarkoitat tällä? No kyllähän meillä niin kun käytetään esimerkiksi sitä venäläistä informaatiosodan käynnin sanastoa. Mulla oli kaksi esimerkkiä. Mä annoin haastattelun yhteen radio-ohjelmaan, jossa kerroin korruptoitun, siis luettelin ydinvoimala, jääkiekkojoukkue, korruptoituneet pääministerit ja niin edelleen, niin tämä radiokanava leikkasi tämän korruptoituneet pääministerit sitä ohjelmasta pois. Just. Mä reklamoin siitä, jolloin se palaututtiin, se alkuperäinen haastattelu, koska okay. Mun mielestä se, etenkin kun mä pystyin vetoamaan siihen, että se on Euroopan unionin raportista suoraan, missä nämä kaksi korruptoitunutta pääministeriä ex-pääministeriä mainittiin vielä nimeltä, joo. Mm.